Tervehdys! Tällä videolla käydään läpi, kuinka yksiulotteisen liikkeen paikkaa voidaan esittää. Ja liike voi tapahtua vaakasuunnassa tai pystysuunnassa. Videon katsomisen jälkeen sulla tulisi olla käsitys siitä, miten kappaleen paikan kuvaaja muodostetaan. Tarkastellaan pitkällä suoralla tuotantolinjalla liikkuvan kappaleen liikettä. Kuvassa on liikekaavio liikkeestä. Freimien väli on 1 minuutti. Asetetaan koordinaatiston oriko kappaleen lähtöpisteeseen, x on 0. Liikekaaviosta voidaan todeta, että kappale lähtee liikkeelle valittuna 0 hetkenä t on 0 minuuttia ja etenee tasaisesti hetken aikaa. Kun t on 3 minuuttia, alkaa jakso, jossa kappaleen aikavälissä kulkema matka lyhenee. Kun t on 6 minuuttia, kappaleen aikavälissä kulkema matka kasvaa. Jokainen piste kuvan liikekaaviossa esittää kappaleen paikkaa tietyllä ajan hetkellä. Esimerkiksi ajan hetkellä t on 2 minuuttia, kappale on paikassa 12 metriä. Taulukkoon on listattu kappaleen kaikki paikat liikekaaviossa. Liikekaavio on yksi tapa esittää kappaleen liike. Toinen tapa esittää sama liike on esittää mittaustulokset taulukossa. Kolmas tapa esittää liike on tehdä siitä kuvaaja. Kuvassa on kuvaaja kappaleen paikoista eri ajan hetkinä. Tällaista kuvaajaa sanotaan paikka-ajan funktiona kuvaajaksi. Konkretisoidaan kuvaaja ajatuksen kanssa. On selvää, että kappale oli jossakin paikassa kaikkina ajan hetkinä. Ei ole sellaista ajan hetkeä, jossa kappale ei olisi tietyssä hyvin määritellyssä paikassa, eikä kappale voi myöskään olla 2 paikassa samanaikaisesti. Voidaan myös olettaa, että alusta loppuun asti kappale liikkuu jatkuvasti kaikkien reittinsä pisteiden läpi, joten kappaleen liike voidaan esittää piirtämällä jatkuva viiva mittauspisteiden läpi seuraavan kuvan mukaisesti. Tässä samassa kuvassa näkyy liikkeen liikekuva ja sen perusteella piirretty paikan kuvaaja. Huomaan, että kuvaaja ei ole kuva liikkeestä. Kappale liikkuu suoraan, mutta kuvaaja ei ole suora. Kappaleen paikka on merkitty pystyakselille, vaikka liike tapahtui vaakasuunnassa. Kuvaaja on siis abstrakti esitys liikkeestä. Tavoitteena on oppia tulkitsemaan erilaisia kuvaajia ja näitä taitoja tullaan harjoittelemaan jatkossa.